kirjoituksia, joissa on puhunut uskon teoista. Ja nytten ajattelin tehdä taas sellaisen opetuksen uskon teoista. Ja osittain tämä nytten liittyy minun omaan elämääni. Niille, jotka ei tiedä, niin mä olen entinen narkomaani. 2015 sain kokea ihmeen. Yli 30 vuotta käytin huumeita. Ja 2015 sain kokea ihmeen. En saanut vieroitusoireita ja koko se narkomaani elämä jäi sinne taakse. Kaikki vanhat ystävät, niistä oli pakko luopua, koska meitä yhdisti vain huumeet. Mä olin sosiaalisesti, taloudellisesti, henkisesti ja fyysisesti riippuvainen huumeista. Ja usein yritin päästä niistä eroon sen 30 vuoden aikana, mutta en koskaan päässyt. Mutta sitten 2015, kun mä aloin kuulemaan ääniä joskus, en muista tarkalleen päivämäärää tai vuotta, milloin ymmärsin kuulevani ääniä. Aikaisemmin mä en ymmärtänyt, sitä meni muutama vuosi varmaan, että mä en ymmärtänyt, että ne on ääniä. Ja sitten kun mä aloin ymmärtämään, että hetkinen, mä kuulen ääniä, niin sitten alkoi kovat pelot. Ahdistusta oli kyllä jo ennen sitä ja sitten siinä niitä pelkoja meni jotain vuosia ja sitten sain kokea ihmeen. Pelot ajoivat minut Jeesuksen eteen polvilleni ja rukoilin häneltä apua ja pyysin, että hän tekee minusta soturinsa ja sanoin, että haluan tehdä kaikessa sinun tahtosi. Tehdä kaikessa sinun tahtosi. Auta, että en omaa tahtoani toteuttaisi. Jos sinä teet minusta soturisi ja teet minusta aidon uskovan, minä tahdon. Auta sinä, minä en pysty. Minä tahdon tehdä. Tehdä vain sinun tahtoasi. Ja sitten ei tullut vieroitusoireita ja tässä tilanteessa minun piti tehdä jotain. Mä en voinut enää olla entisten kavereitteni kanssa, koska minulla ei ollut enää heidän kanssaan mitään yhteistä. Minun piti tehdä valinta ja päätös. Ja mä jäin yksin. Vanhat kaverit soitteli mulle vielä ja tulivat oven taakse ja lähettelivät Facebookissa mulle viestejä ja puhelimeen, että hei, täällä olisi sitä ja sitä huumetta. Haluaisitko? Ja mun piti aina sanoa, että kuulkaa, että mä en enää käytä, mä olen tullut uskoon. Narkomaani tai siellä päihteidenkäyttäjän maailmassa ihmiset usein sanovat, että ovat lopettaneet, mutta ei niitä kukaan usko. Mutta minun sanomassani oli se hyvä puoli, että minun sanomassani oli mukana, että minä olen tullut uskoon. Ja se sai vähän kaikupohjaa ne mun sanani. Mutta se ei loppunut heti sen kavereitten painostus. Eiväthän he kokeneet painostavansa minua, vaan kokivat vaan, että me autetaan sua, että täällä olisi, tuu täältä hakemaan. Sitten minulta myös kyseltiin ja mä olin ahdistunut ja yksinäinen. Mä kaipasin itselleni seuraa, en niinkään miestä, vaan naista. Mä olin jossain määrin kovakin naisten mies vanhassa elämässäni narkomaanina. Mutta tällä kertaa minä en kaivannut itselleni yhden illan suhdetta tai mitään sellaista, joka ei olisi ihan tosissaan ja vakavasti. Vaan kaipasin itselleni vaimoa. Ja minulla oli tärkeää, että hän on uskovainen. Sekin oli päätös ja valinta. Mulle ei kelvannut enää maailman ihmiset, vaan mulle oli tärkeää, että myös vaimoni on uskovainen. Teko. Ja sitten mä aloin rukoilemaan sitä. Tähän kohtaan, kun mä olin ahdistunut ja yksinäinen ja mulla ei ollut mitään tekemistä, masentunut ja pelkäsin, ei ne pelot päättynyt ihan siihen heti, välittömästi siihen ihmeeseen, mutta paljon poistui pelkoja. Niin tähän hetkeen sitten vanhat ystäväni sieltä päihdemaailmasta, naiset, jotkut, harvoja niitä oli, mutta niitä oli, niin
soittivat ja sanoivat, että Tako, että voisiko mä tulla yöksi sun luo, että mulla olisi tuossa pieni huumepussi mukana. Ja se olisi ratkaissut kaiken. Mä olisin saanut sen naisen vierelleni, se yksinäisyys olisi ollut poissa. Siitä olisi voinut kehkeytyä jopa jonkin näköinen suhde. Mutta se perustui huumeisiin. Se olisi poistanut ahdistuneisuuden, yksinäisyyden, masennuksen, tekemisen puutteen. Ja kaikki olisi ollut sillä pois, kun mä olisin sanonut siihen puheluun, että joo, tervetuloa. Mä olisin saanut kaikki, mitä mä olisin toivonut. Ja se tarjous tuli pimeydestä. Mutta mä sanoin, ei. Mä olen tullut uskoon ja mä en voi ottaa sua tänne. Ja mä en enää käytä. Mä rukoilen itselleni uskovaa vaimoa. Aikanaan sen sitten sain oikeastaan hyvin nopeastikin. Löysin vaimoni Piritan seurakunnasta, johon minut johdatettiin. Jos mä olisin kuunnellut, nyt mun pitää katsoa, että mulla on tässä tietokoneessa tilaa. Tämän mukaan on tilaa tehdä tämä video. Jos mä olisin kuunnellut näitä mun ääniäni, ne esiintyivät minulle Jeesuksena ja hänen enkeleinään. Aikanaan sitten se, että siellä olisi Jeesus, niin se poistui heidän sanomasta. Äänet on sanomaa. Niiden neuvot ja ohjeet, mun äänieni ohjeet ja neuvot, ohjasivat minua aina syntiin. Mä pelkäsin niitä ja ne yrittivät saada mut toimimaan heidän agendansa mukaan. Ja ainoa keino, jolla minä pärjäsin heille, oli Jumalan sana. Mä sanoin, että mä en saa tehdä tätä, että mä oon uskovainen. Niin kuin mä sanoin kavereillekin. Että mä ei, että mä oon uskovainen, mä en enää käytä. Ne on ääniä, joita kaverini mulle puhelimessa ja Facebookissa ja kadulla tavatessamme sanoi. Nekin on ääniä, ihan samalla tavalla kuin ne äänet, jotka kutsuivat minua syntiin, ovat ääniä. Mä en vaan näe niitä, ne ei ole täällä fyysisessä maailmassa. Niillä äänillä, joita mä en näe, mutta kuulen, minä vastasin aina tällä, että hei, tota ei Jumala salli. Minä seuraan Jeesusta, en saa tehdä sitä. Ja niiden voima alkoi poistumaan minun elämästäni ja äänet, pelot alkoivat väistymään. Mikä on Jumalan voima, Jumalan sanan mukaan. Paavali sanoi, että se on evankeliumi. Paavali sanoi, että hän ei häpeä evankeliumia, sillä se on Jumalan voima. Ja Jumalan voima on myös Jumalan sana. Se on terävämpi kuin mikään kaksiteräinen miekka, ja se on elävä ja voimallinen erottamaan ytimet ja nivelet ja pimeyden ja kirkkauden toisestaan. Ja hänelle meidän on tehtävä tili. Jumalan voima asuu siis hänen sanoissaan, sillä kaikki on luotu sen kautta. Alussa oli sana, sana oli Jumala, ja sana oli Jumalan tykönä, ja kaikki on saanut alkunsa hänen kauttaan. Kun puhutaan sanasta, me puhutaan persoonasta. Sanassa asuu Jumalan voima. Ja kun me vaellamme, eli pyhitymme Jumalan sanassa, me pyhitymme totuudessa. Ja tähän voimaan minä turvasin, kun ääneni kutsuivat minua syntiin. Mä sanoin, että mä en saa tehdä sitä. Ne oli valintoja ja päätöksiä, eli tekoja, joita minä en tehnyt. Vaan ne teki Jeesus kauttani. Jumalan sana toimi kauttani. Minä elin uskoani todeksi ja Jumalan sana eli minussa. Ja ohjasi minua. Eli olin johdatuksessa. Ja äänieni voima alkoi hiipumaan. Ja ne kaikki äänieni sanoma oli agendaltaan valhetta, eli totuutta vastaan, sillä he kutsuivat minua poistumaan tästä. Tekemään sitä, minkä tämä kieltää. Ymmärrykseni mukaan aina, sen minkä ymmärrykseni oli Jumalalta saanut, niin aina vastasin, että en saa tehdä, jos ymmärsin, että täällä se ilmoitetaan synniksi. Ja myös luovuin niistä synneistä, jotka minussa vanhasta elämässäni riippuu.
Mutta kun ne olivat vielä minun lihassani kiinni, lihani tahto ja oma tahtoni, mä en ollut niistä vapautunut, niin ajoittain tein niitä. Mutta koska minä tunnustin ne synniksi ja tahdoin niistä koko sydämestäni eroon ja rukoilin siihen Jeesusta apuun, niin ei niitä enää lueta synniksi. Sillä minähän tahdon niistä eroon. En tahdo enää tehdä, mutta kun olen vanki, niin teen, vaikka en tahdo. Ja Paavali sanoi, että me tehdään sitä, mitä emme tahdo. Vaikka teenkin sitä, mitä en tahdo. Koska olen heikko. Me tahdomme seurata Jeesusta ja me seuraamme häntä hengessä. Pyhän hengen totuuden mukaan. Hänen ilmoituksensa ja moraalin mukaan. Ja koska lihassamme olemme heikkoja, me emme siihen kykene. Ja siksi me ajoittain lankeilemme, mutta tämä ilmoittaa lankeamisen synniksi. Jo pelkkä lankeaminen on synti. Siinähän langetaan syntiin, ja siitä synnistä ei kukaan meistä pääse eroon. Se on original sin, alkuperäinen synti, lankeaminen. Me aina lankeillaan täällä. Toiset vähemmän ja toiset enemmän. Mutta kun me olemme ymmärryksen saaneet, että me lankeamme syntiin, niin me palaamme synnistä. Palaamme kielletyn puun hedelmiä syömästä takaisin elämän puun luokse. Tämä on tie, joka vie meidät elämän puulle. Syömään sen hedelmiä, eli hylkäämme ne kuoleman mädät hedelmät, joita kielletty puu tarjoaa. Eli äänieni agenda kutsui minua aina syntiin. Katsotaan, mitä Jaakobin kirjeessä meille sanotaan. Usko, joka on kuollut ilman tekoja. Jaakobin kirje 2:12. Puhukaa niin ja tehkää niin kuin ne, jotka vapauden laki on tuomitseva. Puhukaa niin ja tehkää niin kuin ne, joita vapauden laki on tuomitseva. Minä puhuin äänilleni. Ja tein päätöksiä ja valintoja vapauden lain mukaan. Puhuin, että en saa tehdä sitä, mitä te tahdoisitte minun tekevän. Sillä tämä kieltää sen. Puhukaa ja tehkää niin. Eli kun Jeesus avaa eteemme ovia, niin kuin lupaa ilmestyskirjassa avaavansa meidän eteemme ovia, joita kukaan ei voi sulkea, ja sulkee niitä ovia, joita ei kukaan voi avata, niin se tapahtuu nimenomaan Jumalan sanan mukaisesti. Kun me vaellamme tässä, niin määrätyt ovet pysyvät kiinni, koska emme saa avata niitä. Sen oven takana odottaa aina kielletty puu. Siksi ne pysyvät kiinni, koska Jumala on itse ne sulkenut. Ja kun me vaellamme tässä nöyränä ja kuuliaisena, ja palaamme aina tänne, kun ymmärrämme tästä poistuneen, niin Jeesus avaa meille ovia, ja me olemme johdatuksessa. Kävelemme tässä, pesten aina jalkojamme, kun tiedämme ne lianneemme. Palaten tänne. Sana on tekevä meidät vapaiksi. Totuus on meidät vapauttava, ja me tulemme tuntemaan totuuden. Se on opetuslasten. Jeesus sanoi sen opetuslapsille. Ja Jeesus sanoi Johanneksen evankeliumin 15, että jokaisen oksan, joka kantaa hedelmää, on taivaallinen isä puhdistava. Te olette jo puhtaita sen sanan tähden, jonka minä olen teille puhunut. Jos me vaellamme tässä, niin me olemme puhtaita. Ja kun me lankeamme tästä, me palaamme tänne, pesten jalkojamme. Johanneksen evankeliumi muualla sanotaan, puhukaa niin ja tehkää niin kuin ne, jotka vapauden laki on tuomitseva. Se on siis morsiammelle tuo ilmoitus, meille kaikille uskoville.
Tässä Johanneksen evankeliumi 3.29, jolla on morsian, se on ylkä, eli Jeesus Kristus, me olemme hänen morsian. Jolla on morsian, se on ylkä, mutta yljän ystävä, joka seisoo ja kuuntelee häntä, iloitsee suuresti yljän äänestä. Tämä minun iloni on nyt tullut täydelliseksi. Morsian siis iloitsee suuresti Kristuksen äänestä, ja se ääni kaikuu täällä, mutta Pyhä Henki myös puhuu meille ajatuksiin. Ja riippuen siitä, tuleeko ne ajatukset, saavatko ne ajatukset tästä tukensa, niin me iloitsemme siitä, vaikka sieltä nuhdeltaisi meitä, ilmoitettaisiin, että tätä minä en tahdo, että sinä teet. Tämä minä ilmoitan täällä synniksi. Iloitsemme, sillä me olemme saaneet ymmärryksen ja olemme tulleet tuntemaan Jumalaa vähän enemmän. Se sattuu lihaa ja omaa tahtoa. Jolla on morsian, se on ylkä, mutta yljän ystävä, joka seisoo ja kuuntelee häntä, iloitsee suuresti yljän äänestä. Tämä minun iloni on nyt tullut täydelliseksi. Mutta yljän ystävä, eli morsian, iloitsee suuresti yljän äänestä. Yljän ystävä. Mitäs Johanneksen evankeliumi 15 sanotaankaan, että ketä Jeesus pitää ystävinään? Johanneksen evankeliumi 15.14. Te olette minun 15.13. Sen suurempaa rakkautta ei ole kenelläkään, kuin että hän antaa henkensä ystäviensä edestä. Te olette minun ystäviäni, jos teette, mitä minä käsken teidän tehdä. Mitä minä käsken teidän tehdä? Me emme pysty tekemään Jeesuksen tekoja. Mutta Jeesus sanoo Raamatussa, että me tehdään niitä tekoja, joita hänkin teki, ja suurempiakin. Koska hän menee pois. Me emme ole niiden tekojen tekijöitä, vaan ne tekee Jeesus Kristus meidän kauttamme. Ja se alkaa pienille, siellä meidän uskon vaelluksemme alussa, niillä valinnoilla ja päätöksillä. Ja sanoen ei, kun ne äänet maailmasta kutsuu meitä pois täältä. Niin kuin minä sanoin kavereilleni ja minä sanoin äänilleni. Ja kavereitteni voima alkoi heiketä minun elämässäni, koska Jumalan voima oli vastaan. Äänieni voima alkoi heiketä minun elämässäni, koska turvasin Jumalan voimaan. Ja sitten Johanneksen evankeliumi 3.29 jatkaa. Jolla on morsian, se on ylkä, mutta yljän ystävä, joka seisoo ja kuuntelee häntä, iloitsee suuresti yljän äänestä. Tämä minun iloni on nyt tullut täydelliseksi. Hänen tulee kasvaa, mutta minun vähetä. Ja me vähenemme ja hän kasvaa, kun me vaellamme evankeliumin mukaan. Kun me annamme evankeliumin muuttaa elämäämme, me muutumme vähän kerrallaan evankeliumin kaltaiseksi. Ja näin Kristus kasvaa ja me vähenemme. Koska me kuolemme omalle lihallemme ja omalle tahdollemme, omasta tahdostamme, Jumalan tahdon hyväksi. Hän, joka ylhäältä tulee, on yli kaikkien, joka on syntyisin maasta, se on maasta ja maasta on, mitä hän puhuu. Hän, joka taivaasta tulee, on yli kaikkien. Puhe on ääntä, oli se kuka tahansa, joka puhuu. Hän tuottaa ääntä. Ja mitä hän on nähnyt ja kuullut, siitä hän todistaa ja hänen todistustansa ei kukaan ota vastaan. Joka ottaa vastaan hänen todistuksensa, se sinetillä vahvistaa, että Jumala on totinen. Sillä hän, jonka Jumala on lähettänyt, puhuu Jumalan sanoja, sillä ei Jumala anna henkeä mitalla. Mitä sanottiin Jaakobin kirjeessä? Puhukaa niin ja tehkää niin, niin kuin ne, jotka vapauden laki on tuomitseva.
Sillä hän, jonka Jumala on lähettänyt, puhuu Jumalan sanoja, sillä ei Jumala anna henkeä mitalla. Puhumme ja teemme siis tämän mukaisia puheita ja tekoja. Ja näin Jumala antaa meille henkeä sanojensa mukaan. Sillä eihän Jumala anna henkeä mitalla, vaan sen kuuliaisen vaelluksen mukaan. Kun me ymmärrystä saadaan, että me taas langettiin ja mentiin kielletyn puun hedelmiä syömään, niin me olemme oppineet tuntemaan Jumalaa, jos me otamme opin vastaan. Me sanomme Jeesukselle, että anteeksi, jos oli tahallinen, että anteeksi, mä tiesin Jeesus, että mä teen syntiä. Mutta mä kadun nyt tätä ja Jeesus katsoo sydämme, jossa on aitoa katumusta. Ja antaa anteeksi. Ja jos me eksymyksessä me eksymme, jos emme tunne kirjoituksia ja Jumalan voimaa, jos me menemme sinne erehdyksessä ja Jumala kertoo, Pyhä Henki tulee ja kertoo, että hei tässä, sinä teet syntiä ja tämä minun moraalini sen sinulle ilmoittaa. Me olemme oppineet tuntemaan Jumalaa ja myönnämme sen, otamme opin vastaan, pyydämme anteeksi. Ja jos lähimmäistämme vastaan olemme syntiä tehneet, pyydämme anteeksi myös lähimmäiseltämme. Ja Jumala antaa meille henkeä. Me olemme oppineet tuntemaan häntä, sillä tämä on Pyhän Hengen ilmoitus, totuus, jossa me pyhitymme. Isä rakastaa poikaan ja on antanut kaikki hänen käteensä. Sitten meille kerrotaan, mikä on uskoa poikaan. Joka uskoo poikaan, sillä on iankaikkinen elämä. Mutta joka ei ole kuuliainen pojalle, se ei ole elämää näkevä, vaan Jumalan viha pysyy hänen päällänsä. Kuuliaisuus on tekoja, päätöksiä ja valintoja. Joka uskoo poikaan, sillä on ihan kaikkinen elämä, mutta joka ei ole kuuliainen pojalle, se ei ole elämää näkevä, vaan Jumalan viha pysyy hänen päällänsä. Ja sitten takaisin Jaakobin kirjeeseen. 2.12. Puhukaa niin ja tehkää niin kuin ne, jotka vapauden laki on tuomitseva. Sillä tuomio on laupeudeton sille, joka ei ole laupeutta tehnyt, ja laupeudelle tuomio koituu kerskaukseksi. Nyt on kyse lähimmäisen rakkaudesta. Laupeus, se on aina lähimmäisen rakkautta. Tämä on rakkauden oppikirja. Kun me vaellamme tässä, me pysymme rakkaudessa. Ja kun me teemme syntiä lähimmäistämme kohtaan, me myönnämme sen, sillä Jumala ilmoittaa synnin synniksi, ei meidän omatunto ja ajatukset tai meidän sydän, vaan Jumalan sydämeltä lähtenyt totuus, joka on hänen oma sanansa, jota hän ei voi kieltää, ilmoittaa synnin. Ja kun me ymmärrämme tehneemme lähimmäistämme kohtaan syntiä, me pyydämme anteeksi ja menemme hänen luokseen, että kuule anteeksi, mä oon ollut puhuttelussa ja Jumala ilmoitti, että olen tehnyt sinua kohtaan syntiä. Mä pyydän anteeksi, saan hän anteeksi. Ja jää hänen asiakseen sitten päättää, antaako anteeksi. Ja jos ei anna, on hänen sydän osoitettu tuomitsevaksi. On tekoja, joita ihminen ei kerta kaikkiaan pysty antamaan. Jos joku tappaa minun jonkun tytöistä, niin kyllä varmasti olen vihainen ja saatan olla katkera. Ja voi olla, että en pysty anteeksi antamaan. Mutta koska minä tahdon kuunnella Jeesusta, Herraamme, Jumalaamme, minä rukoilen koko sydämestäni, että Jeesus, mä tiedän, että mun sydämeni on kovettunut ja mä en pysty antamaan tällaista tekoa anteeksi. Auta sinä. Ja kun Jeesus katsoo mun sydämeen ja näkee, että tuohan on tosissaan ja rukoilee tuota tosissaan, että pystyisi anteeksi antamaan, niin hän vastaa siihen rukoukseen. Ja vaikka en eläessäni ehkä siitä anteeksi antamattomuudesta pääsisi, joka minun lihassani ja omassa tahdossani riippuu, on Jeesus vastannut siihen sydämeni rukoukseen, jossa mä pyydän, että poista sinä tämä. Minä en pääse irti. Ja se on pois pyyhitty. Jos se tulee 100-prosenttisesta tahtotilan omaavasta sydämestä. Sitäkään ei välttämättä ole. Mutta jos sekin myönnetään, että Jeesus, mä en mitenkään pysty.
mutta mä haluan seurata sinua. Auta sinä. Ja jos tämä rukous, nämä sanat ovat sataprosenttisesta sydämestä, Jeesus kuulee ne, koska katsoo sydämeen. Matteuksen evankeliumi 6.14. Tässä on ensin isä meidän rukous. Ja sitten on, äläkä saata meitä kiusaukseen, vaan päästä meidät pahasta, sillä sinun on valtakunta ja voima ja kunnia, iankaikkisesti aamen. Ennen sitä on, anna meille meidän velkamme anteeksi, niin kuin mekin anteeksi annamme meidän velallisille. Äläkä saata meitä kiusaukseen, vaan päästä meidät pahasta, sillä sinun on valtakunta ja voima ja kunnia iankaikkisesti. Aamen. Ja sitten jatketaan. 6.14. Sillä jos te annatte anteeksi ihmisille heidän rikkomuksensa, niin teidän taivaallinen isänne myös antaa teille anteeksi. Mutta jos te ette anna ihmiselle anteeksi, niin ei myöskään teidän isänne anteeksi anna teidän rikkomuksenne. Eli jos minun lapseni tapetaan, mä en pysty anteeksi antamaan. Ja mä en edes rukoile, että Jeesus poista sinä tämä tuomion henki ja anteeksi antamattomuus, rakkaudettomuus, tai näitä lähimmäisiäni kohtaan, jotka lapseni tappoivat. Niin Jeesus ei anna meille, minulle anteeksi sitä, koska minä en tahdo siitä eroon. Minä tahdon paaduttaa sydämeni vihalla. Minä en edes tahdo rukoilla Jeesusta apuun, että hän poistaisi. Viha tulee taakoittamaan minut. Ja se tulee näkymään minun teoissani. Minä alan olemaan katkera ja vihainen. Ja minä alan puhumaan myös niin. Sillä se kaikki tulee sydämestä, mitä me puhumme. Jeesus sanoo evankeliumissa, että ei se, mikä menee suusta sisään, saastuta ihmistä, vaan se, mikä tulee suusta ulos. Ja sitten hän puhuu siinä myös, että sydämestä lähtee kaikki teot. Aviorikokset, Jumalan pilkat. Nämä on tekoja. Eli ne tulee myös ulos ihmisestä, sydämestä. Ja pieni hapatus hapattaa koko taikina. Mutta jos minä olen kuulijainen Jumalan sanalle ja olen sanonut Jeesukselle, että Jeesus, myönnän totuuden ja pienuuteni ja haavoittuvuuteni ja epätäydellisyyteni ja sanon, että Jeesus, minä en pysty antamaan heille anteeksi. Auta sinä. Poista sinä tämä minusta. Niin tämä tuli ulos minun suusta. Siinä on Jeesuksen allekirjoitus siinä rukouksessa. Sillä se on hänen tahtonsa mukainen rukous, joka saa tuen hänen ilmoituksestaan, hänen totuudestaan. Ja Jeesus rakastaa rehellistä rukoilijaa, joka rukoilee Jumalan sanan mukaisia rukouksia. Tehkää niin ja puhukaa niin, jonka vapauden laki on tuomitseva. Ja mitäs siellä sanottiinkaan muuta, että morsian iloitsee suuresti yljän äänestä. Ja me ollaan ystäviä, jos me teemme, mitä hän käskee meidän tehdä. Se on käsky. Minun pitää tämän mukaan rukoilla Jeesusta apuun, että voisin anteeksi antaa. Tai muuten se saastuttaa mun koko vaelluksen. Sillä tuomio on laupeudeton sille, joka ei ole laupeutta tehnyt, ja laupeudelle tuomio koituu kerskaukseksi. Mitä hyötyä, veljeni, siitä on, jos joku sanoo itsellään olevan uskon, mutta hänellä ei ole tekoja? Ei kaiketi usko voi häntä pelastaa. Usko ei pelasta ketään, vaan Jeesus Kristus pelastaa. Ja hän toimii aina sanojensa mukaan. Se on teko, kun minä myönnän, että mä en pysty. Mä menen Jeesuksen eteen rukouksessa. Jeesus, tuo tappoi minun lapseni raasti. Hyvin, hyvin raasti. Tuntui, että nautti teostaan. Ja mä en pysty antaa Jeesus sitä anteeksi hänelle. Rehellinen, totuudenmukainen teko.
pyydän, menen Jeesuksen eteen ja kerron kaiken, miten minä tunnen ja ajattelen. Sanon, että minun tekisi mieli kostaa. Ja sitten kuitenkin, että Jeesus, mutta mä tiedän, että sinä et tahdo. Minä tiedän, että sinä haluat ottaa pois tämän minun sydämestäni. Tämä kaikki on tekoa ja puhetta, ääntä. Jumalan mielenmukaista ääntä. Jumalan mielenmukaista rukousta. Minä en pysty, Jeesus. Minä olen niin vihainen, minä olen niin katkera. Minä haluan tehdä tekoja. Minä haluan tehdä sen saman sille. Näin rehellistä rukoilijaa Jeesus rakastaa, joka tuo sen kaiken saastan hänen luokseen. Ja sitten pyytää vielä, että auta sinä, minä en tahdo. Minä tahdon seurata sinua. Ja vaikka tahdon tällä hetkellä tehdä tämän kaiken, jonka sinulle olen sanonut, minä en tahdo, sillä sinä et tahdo. Minä tahdon seurata sinua ja tehdä kaikessa sinun tahtosi. Auta Jeesus, aamen. Ja Jeesus katsoo sydämeen ja rakastaa nöyrää palvelijansa. Kuuliaista palvelijaa, joka tuo kuuliaisesti kaiken saastan, mitä hänessä asuu. Hänen luokseen, jotta hän voisi meidät vapauttaa. Totuutensa mukaan, joka ilmoittaa synnin synniksi, kiusauksen kiusaukseksi, pimeyden pimeydeksi. Se ei ole meidän sydän. Se me olemme, vaan Jumalan sydän. Ja tämä on ilmoitus Jumalan sydämeltä. Meille tieksi, jotta siinä vaeltaisimme. Kiitos Jeesus, että autat. Aamen. Ei kai usko voi häntä pelastaa. Mitä hyötyä veljeni siitä on, jos joku sanoo itsellään olevan uskon, mutta hänellä ei ole tekoja. Ei kaiketi usko voi häntä pelastaa. Jos veli tai sisar on alaston ja joka päiväistä ravintoa vailla ja joku teistä sanoo heille, menkää rauhassa, lämmitelkää ja ravitkaa itsenne, mutta ette anna heille ruumiin tarpeita, niin mitä hyötyä siitä on? Saisinkohan mä nyt tähän, auta Jeesus, aamen. Mulla on ollut tähän hieno vertaus, jonka kaikki ymmärtää, mutta nyt se on poissa. Kun meidän pitää tehdä laupeuden tekoja ja jos meidän luoksemme tulee yksi pyhistä, me tunnistamme hänet ja hän sanoi, että mä tarttisin nyt apua, että mulla on pitkä matka kotiin ja mulla ei ole yhtään rahaa, että minut ryöstettiin. Niin jos me sanotaan hänelle, että mene rauhassa, mene kotiisi, kaikki on hyvin. Niin mitä hyötyä siitä on sille pyhälle? Mutta jos me sanomme hänelle, tule sisään, käy suihkussa, minä annan sinulle puhtaat vaatteet. Palauta ne sitten, kun pääset kotiin ja sitten mä annan sulle vielä matkarahat. Niin johan tuli hyötyä ja tuli tekoja, laupeuden tekoja. Jos joku teistä sanoo heille, menkää rauhassa, lämmitelkää ja ravitkaa itsenne, mutta ette anna heille ruumiin tarpeita, niin mitä hyötyä siitä on? Samoin uskokin, jos sillä ei ole tekoja, on itsessään kuollut. Joku ehkä sanoo, sinulla on usko ja minulla on teot. Näytä sinä minulle uskosi ilman tekoja, niin minä teoistani näytän sinulle uskon. Sinä uskot, että Jumala on yksi, siinä teet oikein. Riivaajatkin sen uskovat ja vapisevat. Mutta tahdotko tietää sinä turha ihminen, että usko ilman tekoja on voimaton? Sitten tässä on juttuja ja sanotaan lopussa, että sillä niin kuin ruumis ilman henkeä on kuollut, niin myös usko ilman tekoja on kuollut. Joku ehkä sanoo, sinulla usko ja minulla on teot. Näytä sinä minulle uskosi ilman tekoja, niin minä teoistani näytän sinulle uskon. No esimerkiksi varautuminen pula-aikaan ja Venäjän tulee. Tämä minä olen sellainen, minä varaudun pula-aikaan ja Venäjän tuloon. Niin. Ja sain siihen Raamatusta tuen. Joosef varautui, Noa varautui ja saivat Jumalalta ilmoituksen siitä. Ja näin mekin uskomme, me varautujat uskomme, että se tuli Jumalalta se ilmoitus. Ja kun hän pitää huolen omistaan, niin hän ilmoittaa tulevia tapahtumia, jotta voisimme tehdä nyt niitä tekoja.
Ja aikanaan nämä teot luovat taloudellemme pohjan. Kun kaupassa ei ole ruokaa, niin meillä sitä on edes vähäsen. Uskovat haluavat sanoa, että Jeesus pitää meistä huolen ja tällaisia tekoja ei tarvita, sillä hän ruokkii taivaan linnutkin. Kun katsomme Ukrainaa, niin jospa Suomi joutuu siihen samaan tilaan, niin sitäkö se on se Jeesuksen huolenpito? Kyllä, se on myös sitä, mutta jos meillä ei ole kotona varastoa, niin me joudumme siihen pitkään jonoon, jossa ulkomailta tuodaan meille vaatteita ja pesuaineita ja ruokaa. Sitä ei ehkä riitä edes kaikille. No laupeuden tekoja, kun täältäkin Suomestakin ihmiset vie sinne Ukrainaan niitä. Se on noin uskon tekoja, jos se tehdään siksi, koska Jeesus tahtoo niin. Tai siksi, että rakastetaan niitä lähimmäisiä ja ollaan uskovia, jotka vaeltavat kuuliaisena tälle ilmoitukselle. Niin silloin sinulla on usko ja minulla on teot, näytän minulle uskosi ilman tekoja, niin minä teoistani näytän sinulle uskon. Niin silloin kun pula-aika tulee ja varautuminen näytetään toteen, niin yhtäkkiä ne teot onkin näytetty uskon teoksi. Ja kun me annamme sille pyhälle, joka tulee ryöstettynä meidän ovelle ja sanoo, että annatko minulle, auta mua, ja me autetaan, niin no, nekin on uskon tekoja. Me tahdomme auttaa lähimmäistämme. Se tulee meidän sydämestämme, koska vaellamme kuuliaisena. Mutta jos me kieltäydymme, niin kuinka tämä ihminen, joka kieltäytyy niistä teoista, voi sanoa olevansa uskovainen? Sillä täällä sanotaan, puhukaa niin ja tehkää niin kuin ne, jotka vapauden laki on tuomitseva. Sillä tuomio on laupeudeton sille, joka ei ole laupeutta tehnyt, ja laupeudelle tuomio koituu kerskaukseksi. Kuinka hän voisi väittää olevansa edes uskovainen, jos ei myönnä sitä, että tulipahan tehtyä virhe, ja vie sen Jeesukselle ja sanoi, Jeesus, nyt mä ymmärsin, että minä olin rakkaudeton lähimmäistäni kohtaan. Ota pois tämä rakkaudettomuus. Ensi kerralla tahdon tehdä parannuksen. Minä tehdä tässä nyt parannuksen, ja ensi kerralla, kun jos tilanne tulee, niin minä autan. Teko, jossa myönnetään omat virheet, omat Jumalan sanan vastaiset virheet. Ja sitten tässä sanotaan, että sinä uskot, että Jumala on yksi, siinä teet oikein, riivaajatkin sen uskovat ja vapisevat. Riivaajat ja langenneet enkelit ovat tosiaan lähtöisin alun perin Jumalan jalkojen juuresta palvelemasta häntä. He kaikki uskovat, että on pyhä, kolmi, yhteinen, yksi Jumala, jossa on isä, poika ja pyhä henki. Mutta ne eivät tee tekoja sen mukaan, uskonsa mukaan. Eli usko ei ketään pelasta, ei kaiketi usko voi häntä pelastaa. Ei, vaan Jeesus Kristus. Ja nämä teot ei ole meidän omia, vaan ne tekee Jeesus Kristus meidän kauttamme, koska vaellamme kuuliaisina. Se, että me emme pelastu omien tekojemme kautta, ei tarkoita sitä, ettei meitä tuomittaisi niistä, jos ne on synti. Kun puhun nyt niistä äänistäni, joita vastustin Jumalan voimalla, että, ja niiden voima alkoi silloin heikkenemään, koska sanoin niille aina ei Jumalan totuudella ja pyhitin elämääni Jumalan sanassa. Niin myös ihmiset, jotka eivät kuule ääniä, kuulevat agendaa. Näillä äänilläni, jotka mä kuulen, niin heillä on selkeä agenda ja se on aina, että poistu Jumalan sanasta, tule tänne. Tee sitä, mitä minä tahdon. Tai mitä me tahdomme. Radio, televisio, some, Facebook, siellä kaikkialla on ääniä. Some ja Facebook ei ehkä tarjoa meille ääniä niin, että me kuulemme ne, mutta me voimme lukea sen agendan. Pyhä henki ja saatanan henkivallat eivät puhu meille ääneen. Joku kuulee ehkä Jeesuksen äänen, toiset kuulevat myös pimeyden äänenä.
Mutta useimmille ihmisille ne ei tule ääneen korvin kuultavasti, vaan ne tulee ajatuksina ja sitten ne iskee tunnetiloihin. Silloin me tahdomme tehdä jotain. Ajatus, mitä pitäisi tehdä, ja tunnetila, että tätä tehdään. Ja koska jos se tulee valheen hengeltä, se tahtotila tehdä jotain, niin se on tätä vastaan. Ja ainoastaan totuudella me tunnistamme valheen hengen. Ja jotta emme lankeaisi, jos meidän tunnetila ja ajatukset kutsuu meitä syntiin, niin meidän pitää viedä se äkkiä Jeesukselle ja sanoa, että Jeesus, nyt on tällainen tunnetila ja tahtotila tehdä syntiä. Täällä sinä ilmoitat sen synniksi. Auta minua, etten lankeaisi. Ja Jeesus kuulee tämän rukouksen, mutta koska me olemme heikkoja, me saatamme silti langeta. Mutta se pitää myöntää. Jos lähimmäistämme vastaan olemme rikkoneet, se pitää pyytää myös lähimmäiseltä anteeksi, jotta eläisimme laupeudessa, lähimmäisen rakkaudessa. Tämä ei ole ainoastaan rakkauden oppikirja, vaan tämä on myös oppikirja, jolla käydään sotaa. Sodankäynnin oppikirja. Pimeyttä vastaan. Anteeksi Jeesus ylpeyteni ja kiitos, että siunaat. Aamen. Efesolaiskirje 60. Nyt puhutaan Jumalan koko sota-asusta. Se on tämä. Ainoastaan tämä. Lopuksi, vahvistukaa Herrassa ja hänen väkevyytensä voimassa. Vahvistukaa Jumalassa ja hänen voimassa, väkevyytensä voimassa. Se on evankeliumi ja Jumalan sana. Vahvistukaa tässä, pitäkää kiinni näistä opeista. Riippuessanne Kristuksessa, roikkuakaa hänen opeissaan kuuliaisesti. Pukekaa yllenne, sit nyt tässä se kerrotaan, että se on tosiaan Jumalan sana, pelkästään. Jaksakaa kuunnella, jos olette eri mieltä. Pelkästään Jumalan sana on Pyhän Hengen sota-asu, Jumalan koko sota-asu. Lopuksi, vahvistukaa Herrassa ja hänen väkevyytensä voimassa. Pukekaa yllenne Jumalan koko sota-asu, voidaksenne kestää perkeleen kavalat juonet. Ja tätä perkeleen kavalaa juonta meille tyrkytetään Facebookissa, somessa, radiossa, televisiossa. Jopa meidän ystävät niitä sitä tyrkyttää. Se on sitä agendaa. Jos se on valhetta, niin se on tätä vastaan. Silloin se ei ole totuutta. Ja silloin me emme saa antaa näille äänille periksi ja tehdä niin kuin siellä sanotaan, niin kuin ne äänet sanovat. Vaan tehdään niin kuin Jumala sanoo, ja hän sanoo sen täällä, missä hän on ilmoittanut totuutensa. Hänen omassa sanassaan. Sillä meillä ei ole taistelu verta ja lihaa vastaan, vaan hallituksia vastaan, valtoja vastaan tässä pimeydessä hallitsevia maailman valtioita vastaan, pahuuden henkiolentoja vastaan taivaan avaruuksessa. Sen tähden ottakaa päällenne Jumalan koko sota-asu, voidaksenne pahana päivänä tehdä vastarintaa ja kaikki suoritettuanne pysyä pystyssä. Joka luulee seisovansa, varkoon, ettei lankea. Ja tässä sanotaan, että pysykää pystyssä, tehkää vastarintaa. Ja muualla sanotaan, että joka luulee seisovansa, varkoon, ettei lankea. Sillä teitä ei ole kohdannut kuin inhimillinen kiusaus, ja Jumala on siitäkin valmistanut pois pääsy. Hän on valmistanut poispääsyn kiusauksesta omalla sanallaan, omalla totuudellaan. Kiusaus on aina valhe. Se tulee aina pimeydestä, valheen hengeltä. Ja näin me pysymme pystyssä, kun kävelemme tässä. Ja jos poistumme, niin me palaamme. Emme jää makailemaan sinne lavealle tielle ja nouse siellä seisomaan ja lähde rientämään kohti kadotusta. Vaan palaamme tänne kaidalle tielle. Jumalan sanan mukaisia rukouksia Jumalan sanan mukaiselle vaellukselle. Ahtaan portin luona nöyrtyneen, jättäen syntitaakka sinne ja oma tahto ja lihan tahto sinne, jotka tulee kyllä uudesti syntyneen elämään väkisinkin mukaan. Mutta myöntäen, että ne asuvat meissä, sillä tämä ilmoittaa oman tahdon ja lihan tahdon Jumalan tahdon vastaiseksi. Synnit Jumalan tahdon vastaiseksi. Synnit pahoiksi töiksi, kun meidän pitäisi olla valmiina hyvin töihin. Ja mikä on kaikkein pyhin hyvä työ? Se on tietysti
pyrkiä kaikista synneistään 100-prosenttisesta sydämestä eroon. Myöntäen sen, että taas lankesin, Jeesus. Anna anteeksi. En tahdo. Sinä näet minun sydämeni. Sinä näet, että en olisi tahtonut. Sinä, ja jos silloin tahdoinkin, niin sinä näet, kuinka minä kadun. Sen tähden ottakaa päällenne Jumalan koko sotaasu, voidaksenne pahana päivänä tehdä vastarintaa, kaikki suoritettuanne, pysyä pystyssä. Seisokaa siis kupeet totuuteen vyötettynä, ja olkoon pukunanne vanhurskauden haarniska. Meidän pitää siis vyöttäytyä Jumalan sanaan. Ja kenkinä jaloissanne alttius rauhan evankeliumille, eli jälleen Jumalan sana. Kun meillä on rauhan evankeliumin jaloissa, niin me vaellamme rauhan evankeliumissa, ja kun me poistumme siitä, me olemme lianneet saappaat. Ja kun me palaamme, me pesemme jalkamme. Totuudessa. Kaikessa ottakaa uskon kilpi, jolla voitte sammuttaa kaikki pahan palavat nuolet. Uskon kilpi on Jumalan sanan mukaiset rukoukset. Jumalan sanan mukaiselle vaellukselle. Me uskomme tähän. Uskoessamme Jeesukseen. Me uskomme, että ei Jeesus valehtele. Hän puhuu vain totuuksia. Ja ne puheet ja sanat, mitä hän on meille ohjenuoraksi antanut ja neuvoiksi, on totta. Ja hän todella tahtoo, että me niin teemme. Sillä me olemme hänen ystäviään, jos teemme niin kuin hän käskee meidän tehdä. Ystävä on sama kuin morsian. Jos me olemme hänen ystäviämme, me kuulumme, kuulumme morsiamme. Ja morsian puhdistetaan. Ja kun meillä ei ole sota, taistelu, lihaa ja verta vastaan, meillä ei ole siis sota ihmistä vastaan, mutta ihminen vihaa meitä, Jeesus uskovia. Se on Jumalan sanan mukainen totuus, että maailma vihaa meitä. Me joudumme kaikkien vihattamiksi. Ja silloin pimeyden ruhtinas, perkele ja saatana ja hänen enkelinsä toimivat näiden maailman ihmisten kautta. Meidän pitää muistaa, että me emme taistele niitä ihmisiä vastaan, vaan saatana vihaa sitä voimaa, joka meissä asuu, Jeesusta Kristusta, ja käy sotaa häntä vastaan. Ja me olemme tässä. Hän käy sotaa häntä vastaan meidän sielustamme. Minä en voittanut saatanaa ristillä, sinä et voittanut saatanaa ristillä, vaan hänet voitti siellä Jeesuksessa, siksi me turvaamme häneen. Ja kun pimeyden henkivallat tulee maailman ihmisten kautta, niin ne on ääniä ja ne tekee tekoja. Meille tulee tunnetiloja ja ajatuksia, että meidän pitäisi vastata näihin asioihin jotenkin. Saatamme olla hyvin, hyvin vihaisia. Ja lähellä tekoja siis. Tunteet ja ajatukset kutsuvat meitä nyt sinne syntiin. Meidän pitää muistaa, että me emme taistele niitä ihmisiä vastaan, vaan sitä voimaa, joka vaikuttaa heissä, joka saa heidät tekemään tekoja meitä vastaan. Näin taistelu on hivenen helpompaa. Me emme taistele niitä ihmisiä vastaan, vaan sitä voimaa, joka heissä vaikuttaa Jumalan voimalla, eli Jumalan sanalla. Tämä on ainoa miekka kädessämme. Ainoastaan tähän turvaten voimme pukeutua Jumalan koko sota-asuun ja vastustaa valheen hengen. Henkeä, eli perkeleettä, totuudessa. Seisokaa siis kupeet totuuteen vyötettynä, ja olkoon pukunanne vanhurskauden haarniska, ja kenkinä jaloissanne alttius rauhan evankeliumille. Kaikessa ottakaa uskon kilpi, jolla voitte sammuttaa kaikki pahan palavat nuolet. Viemme siis sen ahdistuksen ja pelon ja kaikki Jeesukselle, kun maailma meitä vihaa. Ne tulee voimalla, ne tulee suurella voimalla meidän kimppuun. Ja me ollaan hyvin pieniä, ei me niille mitään mahdeta. Mutta Jeesus mahtaa. Ja ottakaa ja näissä taisteluissa me emme suinkaan voita niitä niin, että voisimme paukutella heidän edessään henkseleitä ja vetää kragaa vähän kireämmälle ja sanoa, että kuinkas kävikään. Mitäs nyt sanotte? Myönnettekö, että Jeesus on Jumala? Tai voisimme mennä seurakuntaan samalla tavalla, että olipahan tuossa taas aikamoiset taistelut. Suuri joukko maailman ihmisiä tekivät niin ja niitä ja niitä, mutta Jumala teki näin. Nyt ne ovat historiaa, jokainen tullut uskoonkin ehkä. Ei, se ei mene näin.
Vaan me joudutaan tosi pieneen tilaan. Me ollaan ihan pieniä, me ollaan hätää kärsimässä. Me ollaan pulassa. Me itketään Herran luokse ja huudetaan, että etkö sinä kuule, kuinka palvelijasi sinun nimeäsi huutaa. Me joudutaan Kristuksen kärsimyksestä osallisiksi. Mutta me emme menetä. Saatamme menettää. Mekin menetettiin esimerkiksi asunto. Se on jo ihan uusi asia, eri asia. Me menetettiin edellisestä taloyhtiöstä asunto. Koko valheen voimalla minut maalattiin narkomaaniksi, kun tein päivityksiä Facebookiin ja YouTubeen ja kerroin vanhasta elämästä ja siitä kontrastista, mihin Jeesus minut vapautti ja kuinka minun elämäni on muuttunut. Niin siellä vanhassa taloyhtiössä minut maalattiin aktiivi huumeiden käyttäjäksi. Niiden todistuksien mukaan, joissa minä kerroin, että minä olen vapautunut. Maailman ihmiset käänsikin sen ylös alaisin ja yhtäkkiä minä olinkin aktiivinen huumeiden käyttäjä. Ja tuolla Johanneksen evankeliumi 3 sanottiin, että hän, joka ylhäältä tulee, on yli kaikkien, joka on syntyisin maasta. Se on maasta ja maasta on, mitä hän puhuu. Joka on syntyisin maasta. Se on maasta ja maasta on, mitä hän puhuu. Ja hän, joka taivaista tulee, on yli kaikkien. Ja mitä hän on nähnyt ja kuullut, siitä hän todistaa. Ja hänen todistustansa ei kukaan ota vastaan. Joka ottaa vastaan hänen todistuksensa, se sinetillä vahvistaa, että Jumala on totinen. Minun todistuksiani ei otettu siellä taloyhtiössä vastaan, vaan ne käännettiin ylös alasi koko valheen voimalla. Ja lopulta me menetettiin se asunto. Ei tullut häätöä, mutta tuli vuokrasopimuksen purku. Tätä kesti vuodesta 2019 vuoteen 2022, toukokuusta 2019 vuoteen 2022 joulukuuhun ja kesäkuussa 2023 me saatiin uusi asunto. Meidän on pakko poistua sieltä. Voiko me nyt löytäisin, missä mä äsken jäin? Niin me oltiin tässä Pyhän Hengen sota-asussa. Ja meillä ei siis ole, me emme taistelleet heitä, niitä ihmisiä vastaan. Me ymmärsimme, että pimeys hän siellä meitä vihaa. Pimeys pyrkii saamaan meitä tekemään siellä ahdistuksessa tekoja. Ja me hävittiin tämä taistelu. Me menetettiin se asunto. Mutta me saatiin uusi. Ja kun me muutettiin tänne, missä me nyt asumme, niin se kaikki se vuosia jatkunut painostus oli poissa. Ja tuli vapaus tilalle. Ja kaiken lisäksi meidän kotikin on parempi. Tämä ei ole niin kuin se rivitalo, mikä siellä oli. Vaan tämä on tämä kerrostalo. Mutta me viihdytään täällä maalla paljon paremmin kuin siellä Espoossa. Pidämme toistaiseksi vielä salaisuutena sen, mihin päin Suomen maatiloja, maata olemme muuttaneet, sillä emme halua, että paikalliset yhdistää meidät. Muun muassa siihen sanomaan, joka Suomi 24 minusta valehdellaan. Ja sitten siihen varautumiseen ja huumeiden käyttämiseen. Ja voi voi, kuinka paljon olisi asioita, kun maailman ihmiset eivät tuota todistusta vastaan, niin kääntää niitä ylös alasia. Me halutaan olla edes hetki täällä rauhassa. Me tiedetään, että eräänä päivänä ne kaikki paljastuu, ja kun tämä on pieni paikkakunta, täällä saa äkkiä kaikki tietää. Mutta vielä saadaan kaupassa käydä ilman, että katseet seuraisi meitä ja tuijotettaisiin ja osoiteltaisiin sormella. Mutta jollain päivänä se on meillä edessä. Niin, eli niissä taisteluissa emme taistele sitä ihmisiä vastaan, vaan meidän pitää muistaa, että heidän kauttaan toimii pimeyden ruhtinas saatana, joka tekee tekoja näiden ihmisten kautta. Ne ihmiset kyllä vihaavat meitä, mutta meidän pitää turvata rakkauteen. Me emme pysty, uskovat, me emme pysty rakastamaan jokaista maailman ihmistä. Emme varmasti pysty rakastamaan niitä ihmisiä, jotka meitä vihaa ja tekee tällaisia tekoja valheen koko voimalla. Mutta me rakastammekin Jeesusta. Ja koska me rakastamme Jeesusta, me tahdomme tehdä hänen tahtonsa. Siihen meistä jokainen uskovan täytyy pystyä. Eli kuunnella häntä ja iloita siitä äänestä, jota hän puhuu. Ja silloin me emme tee syntiä lähimmäisenä vastaan näissä taisteluissa.
Ja ne ovet sulkeutuu ja meillä avataan näitä ovia. Ja kun taloyhtiön ovi sulkeutui meille, niin Jeesus avasi meille ihan uudenlaisen elämän. Ja täällä me nautimme olostamme. Ja tunnemme voittaneemme, vaikka hävisimmekin taistelun. Ja siellä, eihän siellä kaikki naapurit olleet tällaisia. Kyllä siellä oli pari naapuria, jotka myös puolusti meitä. Ja siellä ollaan varmasti kovassa puhuttelussa. Ne tietävät siellä taloyhtiössä, mitä ne teki. Ja ne naapurit, jotka olivat hiljaa, eivätkä sanoneet juuta eikä jaata, nekin tietää. Ja nyt se painostus on varmasti kääntynyt näille valehtelijoita vastaan. Tai heille. Kääntynyt se tilanne, mikä oli meillä, kun meistä valehdeltiin, niin nyt se on heillä. Naapurit tietävät siellä, mitä ne on tehnyt. Pakottivat meidät muuttamaan siellä. Koska meidän elämä ei ketään häiri. Mutta ensin yhden vuosi ja yhden naapurin mukaan häiritsi hirveästi ja se valehteli meistä ja sitten sai vuonna 2022 toisen naapurin puolelle. Ja sitten ne riittikin sitten, että kaksi naapuria on ilmoittanut näin ja nyt on aika lähteä. Kaikessa ottakaa uskon kilpi, jolla voitte sammuttaa kaikki pahan palavat nuolet. Ottakaa vastaan pelastuksen kypärä ja hengen miekka, joka on Jumalan sana. Tämä on siis se miekka, jolla me voimme taistella perkeyttä vastaan. Maailman ilmoitusta vastaan. Ne on ääniä, se on agendaa. Tämä on agenda ja ääni, Jumalan ääni. Tähän me turvaamme. Ja erottaudumme maailmasta. Antaa maailman mennä menoja. Mennään me tänne. Pysytään me tässä. Kaikessa ottakaa uskon kilpi, jolla voitte... Ottakaa vastaan pelastuksen kypärä ja hengen miekka, joka on Jumalan sana. Pelastuksen kypärä on juuri se, että kun me turvaamme tähän, niin me koettelemme ajatukset ja tunnetilat Jumalan sanalla. Ja ainoastaan Jumalan sana on totuus, jolla me voimme paljastaa valheen hengen. Joskus, koska me emme ymmärrä, me emme tunne kaikkia syntejä, jotka Jumalan sanassa synniksi ilmoitetaan. Niin käärme pääsee luikun. Se on vähän kuin se kypärä, vähän kuin foliohattu. Siitä kimpoa. Ping! Valheen hengen agenda pois, sillä vaellamme tässä. Me emme ota edes vastaan niitä ajatuksia. Tai jos se ajatus tuleekin foliohatun läpi meidän päähän, niin se tuntuu jopa humoristiselta. Koska se on niin järjetön. Sillä se on niin ilmeisesti totuutta vastaan. Ja me emme ehkä edes tajua, että se tuli pimeydestä. Se yritti, heitti sinne. Mikä se on? Kaikessa ottakaa uskon kilpi, jolla voitte sammuttaa kaikki pahan palavat nuolet. Heitti sieltä palavan nuolen, joka lävisti foliohatun, eli pelastuksen kypärän, ja tuli meille ajatuksena. Mutta kun se oli niin järjetön, saankohan mä jatkettua tätä ajatusta. Eli se palava keihäs tuli sieltä ja lävisti foliohatu ja tuli meille ajatuksena. Ja se oli niin järjetön, että meitä jopa nauratti se. Me pidämme sitä todennäköisesti omana ajatuksenamme. Ja se oli, meitä nauratti, koska se oli niin humoristinen, kun ajatellemme, että entäs jos mä olisin lähtenyt tekemään tota ja mihin se olisi johtanut ja Kylläpä oli taas hassu ajatus mulla. Nauretti. Siitä tulikin vitsi, koska se oli niin selkeästi totuutta vastaan. Ja joskus käärme pääsee luikertelemaan pelastuksen kypärän ali, ja me aloimme ajattelemaan, koska emme tunne kirjoituksia, emmekä Jumalan voimaa niin hyvin, niin käärme pääsee juttelemaan meille. Se tulee ajatuksena. Ja jos me alamme kuuntelemaan häntä, me mietimme, me emme tunne kirjoitusta, ja mietimme, että voihan se olla noin, ja ollaan nöyränä tässä koko ajan. Ja jos me tartutaan siitä kiinni, me ollaan eksytty. Me lähdemme kävelemään nyt pimeyden agendan mukaisesti. Mutta siellä odottaa aina synti. Sinne hän meitä kutsuu. Ja kun me
ymmärryksen, me saamme ymmärryksen, niin meidän pitääkin palata sinne, missä poistuimme. Eli omia jalanjälkiämme takaisin Jumalan sanaan. Ja myöntää se Jumalalle. Jos lähimmäistä vastaan olemme syntiä tehneet, niin me pyydämme anteeksi myös lähimmäisältämme. Ja kun se, joskus se pääsee tänne meidän foliohatun läpi, ja jos me tunnemme kirjoitukset, niin me tunnistamme totuudella. Sä kysyit multa, että onko Jumala todella sanonut, että ei saisi tätä tehdä. Vitsi miten ovelon vitsi. Jos et olisi sinä, niin kyllä kunnioittaisin ja kumartaisin kuule. Oli niin hyvä eksytysyritys kuule, kavala käärme, mutta mä tunnistin sut valheen hengeksi. Sillä mulla on totuus, johon mä turvaan, ja se on Jumalan sana, jossa mä pyhityn. Tämä ilmoitti sen, että on Jumala ilmoittanut, etten saa sitä tehdä. Painu pois, käärme. Painu pois oven pielestä. Ja näin saatana jättää meidät rauhaan vain hetkeksi. Kun Jeesus paastosi 40 vuorokautta, hän vastasi aina perkeleille, että kirjoitettu on. Ja antoi meille ymmärryksen, kuinka me häntä seuraamme. Turvaten kirjoituksiin. Teemme niin kuin Jumalakin tekee, teemme niin kuin Jeesuskin tekee. Sillä tahdommehan tehdä hänen tekojensa mukaisia tekoja. Kirjoitettu on, sanoi Jeesus saatanalle. Ja niin meidänkin tulee sanoa, kun täällä saatanaa vastustamme. Ja kädessä hengen miekka, joka on Jumalan sana. Eli ääniä meidän elämä on tänne. On radiossa, televisiossa, Facebookissa, somessa. Kaikki kavereitten suusta tulee erilaista ääntä. Jopa kello lähettää erilaista ääntä. Kellon lähettämä ääni ei ole ääni tai käsky tai ajatus, vaan kellon lähettämä ääni on agenda. Että kun me asumme ajassa, niin kello määrää tekemään meitä kaikenlaisia asioita. Ja nyt on kiinni siitä meidän arjesta ja moraalistamme. Tottelemmeko kelloa? Nyt meidän pitää tehdä näin. Ja kaikki mitä me teemme, pitäisi saada täältä tukensa. Sillä jos Jumala on meidän puolellamme, on Jumalan sanakin meidän puolellamme. Ja jos Jumala on meitä vastaan, on Jumalan sana meitä vastaan. Jos me olemme uskottomat, on Jumala kuitenkin uskollinen. Sillä itseään hän ei kieltää saata ja hän on uskollinen omalle totuudelleen, joka on Jumalan sana. Se oli tässä. Kiitos, Jeesus.